Jäljellä. Olli Kuoksa, että 0-3 takkia ja pitkä kotimatka. Lyhyet kommentit ottelusta. Niin, sanoin tuossa Eetulle, kun tultiin tuolta kopista tänne, että joku 500 kertaa on itse tuommoisessa tapahtumassa miesten mestaruusliigassa ollut. Ja ei kyllä tuommoista porukkaa ole tullut vastaan vielä. Että tulee niinku ovista ja ikkunoista, että meillä on skaalalla on semmoinen teema meidän pääsponsorilla. Niin nyt olisi voinut lukea kyllä skaala meidän kaikkien sellaisen. Että ei ehkä ihan siihen omankaan pelin tasoon pystytty mitä Valepaa vastaan, mutta ei se aivan tyhjä alkaa sitä surkuttelemaan. Meillä on kuitenkin periaatteessa ihan tarpeeksi riittävät lukemat, että me oltaisiin voitu voittaa joku normaali lentopallon joukko tänään. Olli, sanoin siis loimaalaiset on epänormaalia, me tiedetään se oli itsekin. Hei, miten se Hurrikaani sitten oli niin paljon parempi? Mun mielestä molemmat löi palloa ja me nyt satuttiin voittaa niitä pisteitä enemmän, mutta oliko siinä sitten jotain oikeasti ihmeellistä? No kyllähän se on äärettömän fyysinen tuo teidän joukko. Yritettiin vähän siihen iskeä, ettei välttämättä kaikki peivit nouse ja pystytään vähän vastaanottaa irrottaa sen, mutta sitten kun saatiin vastaanotto irti, niin passari korjasi kyllä hyvin ja pelasi tosi hyvin paikkoihin sinne ylös sitä palloa. Että mitä on katsottu harjoituspelejä, niin ei ole pyörähtänyt käsi kyllä vielä kellään tuohon malliin. Että mutta noin siinä yleensä käy. Pelimiehet alkaa pelaamaan ja väännetään avaimesta ja aloittaa oikein peli, niin silloin se taso nousee. Että kyllähän nämä on Suomen liigan kovia vahvistuksia, mitä tänne on tullut. Selvä, kiitoksia Olli Kuoksa. Ja sitten täydellä 100% päävalmentaja uralla luokanopettaja Lauri Rantanen. Mä ajattelin, kun kausi alkoi, että täällä vedetään pelkästään englantia, kun herra Kioliitto on paikalla, mutta kun herra Kioliitto on aina pois, niin jatketaan Loimaalla. Lauri, 3 erää, 3 voittoa, parhaassa erässä että sai 19 pistettä ja jotenkin tuntui siltä, että huono, jopa surkea harjoituspelin rupeama oli vain muisto siitä, kun me aloitettiin pelaamaan. Me hymyiltiin, me taisteltiin ja me voitettiin pisteitä enemmän kuin vastustajia. Silloin yleensä pärjää. Kyllähän noista äijistä näki, että nyt on pelipäivä. Että tuossa oltiin vielä harjoituspeleissä jonkun verran väsyneitä. Ei toki ole niin kuin tekosyy sille tekemisen tasolle, mikä meillä oli, mutta nyt näki, että nyt homma kiinnosti. Ja hiukan ollaan tuossa levätty, että saatiin tehoja tähän peliin ja saatiin semmoinen startti kauteen, kun ehkä uneksittiin. Niin ei näiden 8 aikaisemman kauden aikana avauspelit on koskaan Hurrikaanilta sujunut näin hyvin päin, vasta me ollaan yleensä hävitty nämä kappelit aika rumastikin ja myös Ettalle ollaan hävitty Loimaalla kauden avauspeliin tuossa pari 3 vuotta sitten. Mutta Lauri, sulla oli ensimmäinen päävalmentaja ottelu tänään, jännittikö sua enemmän kuin mua? Jos yhtään ei jännitä, niin sitten on väärässä paikassa, sitten tämä homma ei tunnu miltään. Niin kuin poikien kanssa tuossa ennen peliä kopissa koitin sanoa, että toivottavasti teitä myöskin jännittää. Silloin tällä hommalla on joku merkitys. Ja se merkitys näkyy tuossa kentällä siinä tekemisessä. Yksi positiivinen asia, totta kai laituriosasto löi palloa ja osuikin siihen palloon mukavasti. Mutta Kari Kutilahti, ihan erilainen peri painijapojalta kuin oli harjoituspeli. Joo. Toki tietysti se, että olen nähnyt noita Karin nuorten maajoukkueen pelejä, niin olen nähnyt vastaavia suorituksia, että ei tämä nyt ihan puskista tullut. Kyllähän poika pelata osaa. Annettiin, en tiedä, onko intti verottanut vai mikä, mutta niin harjoituspeleissä ehkä ei ole kulkenut samalla tavalla, mutta nyt oli taas niin kuin pelipäivä. Viikon päästä Sampo, mitä ensi viikolla tehdään muuta kuin levätään? Oliko tämä se kohta, kun vastataan, että pelataan lentopalloa? Joo, hyvä. Sä oot oppinut Villeltä jotain. Kiitoksia Olli Kuoksa, Lauri Rantainen, turvallista kotimatkaa Ollille. Ja me nähdään viikon päästä samoissa merkeissä, silloin Sampo tulee kylään. Kiitos.